remonttikanava tänään. No, nämä jo irrotellut tästä, mutta tämmönen tavallinen jarrukärry oli tämä nyt sitten, karavaanimalli tai mikä tahansa tämmönen, mikä vaijereilla jarruttaa, niin näihin on nätti vaihtaa jarruja. Tää napamutteri 41 milliä, niin veivataan auki. Se voi olla lujassa, että kannattaa hommata varmasti passi eli hylsy siihen. Sitten kolistellaan. Mä oon tämän tosiaan irrottanut jo, mutta vejellään tuosta vai vuoron perään lekaa. Tietysti löysytetään takaa, jos on mahdollista, niin kengät pois. Kyllä nää tästä tämmösti nykimällä lähtee. Ja PPV-akselissa niin laakeri on tässä kuoressa, niin tässä ei ole mitään kommervenkkejä. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin eihän näissä mitään pintaa ole ollut kyllä varmaan aivan hetkeen tuota. Siitä voipi verrata. Anteeksi, sehän on väärinpäin. Tämä ei ole autenttinen, nyt se on. Mutta tämmösiähän ne on nämä kärryt ja karavaanijarrut. Niitä vejellään tyytyväisenä ja sitten ihmetellään, että no, miksei se nyt se katastusmies antana leimaa. Niin. Otetaan tuosta vain tuo tämä säätönollille. Tämähän on hyvin yksinkertainen, mikä siellä on tuota. Kahdet jouset, toinen esi virittää niin kuin täältä löysä pois ja toinen pitää sitten kengät yhdessä. Ja näissä huoltosarjoissa yleensä tulee kaikki uutta, eli tässäkin on nämä piäkkeet, jouset, palat. Otetaan tuolta tosiaan kaikki sääjöt niin kuin pitkäksi. Jos siellä on tuolla aisassa, niin kuin tässäkin tuommoinen säätö, niin otetaan mahdollisimman pitkälle ja katsotaan sitten, että aisa ei ole puristuksissa. Nolla säijöt ja pannaan uudet kengät, lyö rumpu paikalleen ja ruvetaan sitten rumpu kerrallaan kiristää sille niin kuin laahausrajalle, niin kuin nyt yleensäkin rumpujarrut. Sitten tuolla tango, yhdystangon säijöllä sitten viimeiset. Hän kannattaako uudet kengät ja vanhat rumput, niin pistää pikkusen laahaamaan ja istuskelee tuossa aisan päällä, kun toinen ajelee. Huom, en suosittele, vain ammattilaiset suljetussa olosuhteessa, niin toinen kiskoo käsijarrusta ja vähän raapustaa ja laahaa näitä jarruja, kun näissähän nyt ruukaa olla ihan selviä uria, niin se hioutuu tuo kenkä. Yleensähän nämä nyt sitten vie suoraan leimalle, niin se ei välttämättä siitä huolimatta ota kunnolla, kun se on sileä tuo kenkä ja rummussa on sitten uria, niin sehän ei tietysti koske sitten koko pinta-alalta. On tämmönen työturvateline täällä. En mä itse tonne alle meni, ei tässä mitään ongelmaa ole. Mä rupian rassailleen täällä tämmöstä. Kovasti vaihtelee päivät, mutta se ei haittaa mitään.